elokuun puoliväli ja uiva venenäyttely aika taas. Tervetuloa Venemestari TV:n uiva Flyttade 2016 venenäyttelyn messuraportin pariin. Tänä vuonna venekauppa Suomessa on käynyt viime vuoden tahtiin. Tarkoittaa sitä, että ollaan aika kaukana huippuvuosien luvusta, mutta kuitenkin kohtuullisen vakaassa tahdissa. Uusia malleja tulee tiuhaan tahtiin. Se näkyy täällä uivassakin. Mennään katsomaan, mitä uutta mallivuodelle 2017 on tulossa. Viime vuosina tahti on ollut se, ettei venemessua ilman uutta boosteria tai paria. Uivassa ensin esiteltiin mallivuodelle 2017 täysin uudistuva S. Versioita on 3, kahvaohjattava avomalli S, laitapulpetilla varustettu S1 ja keskipulpetilla varustettu SCC. Suunnittelusta on vastannut aiemmin Yamarinien hovisuunnittelijana tunnettu Kai Ilmanen. Rungoltaan uusi S on edeltäjänsä jykevämpi ja merikelpoisempi. Perän kantavuutta on kasvatettu, millä on haluttu varmistua liukunousukyvystä kohtuullisella koneteholla. Pinta-alaltaan kookkaiden perä- ja keulapenkkien alle jää runsaasti säilytystilaa, ja ne toimivat istumapaikkojen lisäksi myös hyvinä kalastus- ja kulkutasoina keulan ja peräkulmien askeltasojen ohessa. Penkkien väliin jää tasaista turkkipintaa kuormaan kuljettamiseen ja veneessä liikkumiseen sekä tarkoituksella suhteellisen sulakaksi jätetyn pulpetin ohittaa vaivatta. Vihurikonsernin omistama marinepalvelu Power Products on tunnettu lähinnä kansainvälisten kärkimerkkien, kuten Sunseekerin, Boston Whalerin, Searin ja Faelainin maahantuojana myyjänä. Joten pienen virolaisen Alunaut-merkin edustuksen nappaaminen on hienoinen yllätys. Alunautin perusmallistoon kuuluu uivassa nähdyt 14- ja 16-jalkaiset avoveneet. AC16 on täysaluminiinin rakenteinen keskipulpettivene suosittu 5 metrin kokoluokkaan. Pulpetti ja tuulilasit ovat tavallista leveämmät, tarjoten viimensuojaa kahdelle peräpenkillä istuvalle. Työnjälki on varsin siistiä ja rakenteet ylimitoitetun tukevan tuntuisia. Esimerkiksi knaapeja veneeseen ei ole katsottu tarvittavan, kun kiinnittämisen voit hoitaa runkoon kiinni hitsatuista kaiteista. Norjalaiset Sting ja Nordcap muodostavat hiukan vastaavan brändiparin kuin Bella ja Flipper Suomessa. Flipper ja Nordcap sopivat vaatimampaan premium-makuun, Bella ja Sting puolestaan pyrkivät tarjoamaan mahdollisimman paljon vastinetta rahalle. Yhteistä on myös kaikkien neljän merkin pääsuunnittelija, norjalainen Espen Thorup. Stingejä ei ole aiemmin Suomessa myyty, joten uiva toimi lanseerausalustana. S-mallimerkinnällä varustetut Stingit ovat ohjaamon erillisistuimelta ajettavia pulpettiveneiltä, joille on yhteistä pulpetin alalla oleva suuri säilytystila. Kokoja on 3, 485, 530 ja 610. 610 löytyy myös linjakkaat Bowrider ja Daycruiser-versiot. Kaikki Stingit myydään Nordcapien tavoin e-viruuden perämoottorilla varustettuina paketteina. Hinnat on saatu painettua varsin kilpailukykyisiksi, varsinkin kun kaikkien mallien vakiovarustukseen kuuluu esimerkiksi karttaplotteri ja täydelliset istuinpehmustesarjat. Hyvän vastaanoton saaneessa Bellan uuden sukupolven Bowrider-sarjassa hypätään yhden tasaluvun yli, sillä 505, 50 ja 600 mallin yläpuolelle esiteltiin uivassa 700 Bowrider. Se on vauhdikas perämoottorilla varustettu päiväretkivene, jonka tehoalue on poikkeuksellisen laaja. Suunnittelusta vastannut norjalainen Espen Thorup on tunnettu käytännöllisen yksityiskohtiin paneutumisesta, mikä näkyy myös 700 BR:ssä. Esimerkiksi keulaan ja perään saa pedattua aurinkotasot tavanomaista helpommin, ja keulapenkkeihin saa rentoon loikoiluun soveltuvat viistot selkänojat. Bowrider-tyyppisessä veneessä mainio yksityiskohta on myös avotilan lattian varustaminen omalla itsetyhjennyskourulla, joka ehkäisee sade- ja roiskeviden valumisen lattiaa pitkin ohjaamoon ja takaosan matkustamoon. Vakiovarustossa voi täydentää retkeilyn mukavuutta kasvattavilla jääkaapilla tai koneellisella kylmälaukulla, apukuskin pulpetin sisään mahtuvalla kemiallisella WC:llä tai tilakäytöllisesti tehokkaan Pentteri-modulin kaasukeittimellä ja makeavesijärjestelmällä. Daycruiser-tyyppisiin veneisiin mieltyneen silmä lepää Grandetsan uudessa 25S:ssä. Muotoilua voineet turvallisesti kommentoida kerrassaan onnistuneeksi, ja sama pätee kutsuvan tyylikkääksi viimeisteltyyn avotilaan. Perämoottoriveneiden boomin vastapainoksi Grandessa on pitäytynyt sisäperämoottoriratkaisussa, mikä on mahdollistanut perään kookkaan ja yhtenäisen uimatason sekä sohvan selkänoja eteen taittamalla laajenevan kiinteän aurinkotason toteutuksen.
Uimatason ja avotilan yhdistävä kulkuväylä on kynnyksiltään matala, sillä avotilan kuomu taittuu syvälle alas konehuoneen kannen alla olevaan säilytystilaansa. Kajutassa on kiinteä, näppärällä patjan alta esiin vedettävällä laajennuslevyllä varustettu parivuode, käytännöllinen pukeutumispenkki sekä omassa kasetissaan oleva vesi-WC. Kookkaat runkoikkunat, kattava verhoilu ja hyvä viimeistelytaso kasvattavat oleellisesti kajutan viihtyisyyttä. Konehuoneeseen on tarjolla perustasona täysin riittävä Mercruiserin uuden sukupolven 250 hevosvoimainen V6, mutta tehokkaammat V8-vaihtoehdot varmasti koukuttavat. Quicksilverin uusi pienen perheen retki ja matkaveni ei ehkä ole merten linjakkaimpia menijöitä, mutta tilankäytöllisesti muodot ovat tehokkaat. Leveä keula on mahdollistanut keulavuoteen sijoittamisen lähes poikittain, mikä on säästänyt pituussunan senttejä muualla. Keulavuoteen jatkeena on paapurilaidalla WC-komero sekä ohjaushytin alle työntyvä parivuoteen mittoja hätyyttelevä pistopunkka. Ohjaushytin tilajärjestely on melko tavanomainen, mutta toimiva. Styrpyrissä ohjaamo ja pentteri, paapurissa vuoteeksi muutettava dinetti. Avotila on sisätilojen määrää ja veneen ulkomittoihin suhteutettuna yllättävän iso ja muunneltava. Kolmen asentoon liuutettavassa peräsohvassa on taittuva selkänoja ja siihen voi liittää kulmasohvan muodostavan täytepalan. Selkänojan tai pöydän avulla avotilaa voi muodostaa pienemmän tai suuremman aurinkotasan. Tärkeimmät lisävarusteet on kasattu noin 10 000 arvoiseen Smart Edition -pakettiin, mutta senkin kerran Quicksilver tarjoaa paljon vastinetta rahalle. Moottoriksi voi valita joko perämoottorin tai sisäperäkoneen, jälkimmäisestä on myös dieselvaihtoehto. Tässä on vene, jolla on edellytykset toimia uuden aikakauden Finnsport 650-senä, innostaen nuoria perheitä ja päiväretkiveneilijöitä retki- ja matkaveneilyn mahdollisuuksia. Saksalainen Hanse Group on puhaltanut hankkimaansa siilainen hyvän tuntuisen meiningin päälle, mistä uivassa Suomen ensi-illassa ollut C330 on hyvä esimerkki. 10-metristen matkaveneiden luokkaan osuvassa veneessä on panostettu erityisesti mainiosti yhteen toimivien avotilan ja kansisalongin oleskelumukavuuteen. Molemmista löytyy paapurilaidat L-kirjaimemalliset sohvaryhmät pöytineen, mutta varsinainen juju on niiden välissä oleva lasiseinä ja styrpurin puolella oleva pentteri. Seinä saa avattua ja saarekemallista pentteritasia on laajennettu avotilan puolelle, jolloin sisä- ja ulkotilat sulautuvat saumattomasti yhteen. Kattolukkoja on 2, kansisalongin ja avotilan yläpuolella omansa. Alakerrasta löytyy 2 mukavaa 2 hengen makuukajutta sekä suihkulla varustettu toiletti. Säilytystiloja on varsin reilusti, muun muassa 3 vaatekaapissa ja ohjaaman alle jäävässä ruumassa. Kipparin kulkemista helpottaa ohjaamosta suoraan sivukannelle johtava sivuovi. Uuden Targan ensiesittely on aina odotettu tapaus, vaikka Targan luotto omaan konseptiin on sen verran kova, ettei radikaaleja muutoksia muotokieleen ole luvassa. Keskivertoveneilijä tuskin edes tajuaa katsovansa täysin uutta venemallia, sen verran paljon uusi 30.1 näyttää muilta Targoilta. Uusi 30.1 paikkaa Targa-mallistossa olleen Loven 2.7.1 ja 3.2 välissä. Lovi-mallistossa on ollut suurempi kuin äkkiseltä voisi kuvitella, sillä pääasiassa yhdellä moottorilla varustettava 2.7 on iso yhteysvene, siinä missä useimmiten 2 koneella varustettava 3.2 täyttää jo matkavenekriteeritkin. 30 saa valinnan mukaan joko 1 tai 2 koneella ja sen tilaratkaisu on lainattu lähes sellaisenaan isommasta 3.2. Skaalaus on onnistunut hyvin, sillä sisätilat ovat toimivan tuntuiset ilman, että tarkamaisen hulppeista kansitiloista on tarvinnut tinkiä. Työn jälki- ja viimeistelyn taso on taattua Targaa. Tekniikan asennuksen osalta konehuone kelpaa malli esimerkiksi kilpailijoille, ja sisäistyksen viimeistelyssä 30 on ottanut enemmän vaikuttavia isompien Targojen viihtyisyydestä kuin pienempien 2 mallimerkinnän aloittavien mallien pelkistetymmästä linjasta. Minor vaihtoi pari vuotta sitten nimensä Sargoksi ja keskittyi entistäkin enemmän nopeisiin sisäpedaalimoottorilla varustettuihin jokakelin matka- ja yhteisveneisiin. Uusi 3.3 ottaa paikkansa mallistosta 3.1 ja 3.6 välistä. Tilaratkaisu noudattelee 3.6. Kenties merkittävimmät erot pienempään 3.1 ovat kansisalonkiin sivuovien lisäksi johtava takaovi
Pentterin sijainti pitkittäin ohjaushytin laidalla sekä yllättävän tilavan ohjaushytin alla sijaitsevan keskikajutan sisäänkäynnin sijainti ohjaushytin takanurkassa. Keskikajuttaan saa 36 tavoin lisävarustena myös oman erillisen WC-tilan. Kulkupuolesta huolehtii laaja valikoima dieselkoneita, joiden tarjonta alkaa 1-400 hevosvoimaisesta yksiköstä ja päättyy 2 vastaavaan, joilla huippunopeus nousee yli 40 solmua. Puolalaisen Delfian uusimman Escapen korkea sivuprofiili lupailee mittavaa tilatarjontaa, eikä sitä etsivä pety. 2 makuukajutusta varsinkin keskiveneen pystymallisilla runkoikkunalla varustettu on tähän koko luokkaan hulppean kokoinen. Avariin sisätiloihin yhdistyy toimivat ulko- ja kansitilat, mukana on muodinmukaisesti suoraan ohjaamosta sivukannelle johtava sivuovi, epäsymmetriset sivukannet sekä muunneltavalla sohvalla varustettu avotila. Erikoisuudeksi voidaan laskea moottorivalikoiman monipuolisuus. Voyagen saa 1 sisämoottorilla varustettuna uppoama- tai puoliliukuvana versiona sekä 2 sisäperällä varustettuna liukuvana. Kummassakin tapauksessa lähtöhyvinä hinnat ovat veneen kokoon nähden varsin kilpailukykyiset.